perusliike, hyvä jalkalihaksille ja sitten oikein tehtynä on hyvä myös korelle ja hyvä liikkuvuusliike samalla. Ja miten tästä saadaan nämä kaikki hyödyt, eli sekä tämä keskivartalovoima, jalkojen voima ja liikkuvuusharjoitus, niin muutamia juttuja. Ensimmäiseksi kaikissa jalkaliikkeissä aina, on se sitten jalkapressiä, tankokyykkyä, mitä tahansa, niin tärkeä asia on, että polvet ja varpaat osoittaa samaan suuntaan. Eli maalaisjälkikin sanoo, että tämän näköinen kyykky ei ole kovin fiksua, eikä siten, että varpaat osoittaa tonne päin ja polvet menee tuonne toiseen suuntaan. Silloin polvinivelelle tulee kiertävää painetta, joka ei ole terveellistä millään tavalla. Eli aina polvet ja varpaat samaan suuntaan. Jos varpaat osoittaa ulospäin, niin silloin polvetkin osoittaa ulospäin. Ja taas sitten vähän liikkuvuusjuttu, että paljonko ne osoittaa ulospäin. Voi olla ihan suorassa tai sitten pikkusen auki ja myös asentoa levittämällä, niin se ikään kuin helpottuu, että tuonne pääsee alemmas. Mutta tämä sääntö täytyy pysyä, että polvet ja varpaat on suorassa linjassa. Sitten peruskyykyn toinen sääntö on, että jalkapohjat on tukevasti lattiassa. Paino on tasaisesti kantapäällä ja päkiällä. Eli sitten tehdään jotain ekstra kyykkyä, että halutaan pohjetta nimenomaan aktivoida, mutta peruskyykyssä se on se lähtökohta. Helposti ihmisillä tapahtuu se, että kun ne lähtee kyykkäämään, niin kantapäät lähtee nousemaan. Koska kaikille säänteitä pohkeet on niin kireillä. Niin tästä tulee se venytys. Eli sinne alaspäin mennään ja ne pysyy ne kantapäät lattiassa. Jos ne tahtoo nousta, niin sitten vaan ei mennä alemmas. Ehkä mennään nillit, että siihen syntyy venytys. Ja mennään vain semmoiseen syvyyteen, että ne kantapäät pysyy lattiassa. Kolmas juttu on tämä selän asento. Eli taas ihan maalaisellakin sanoi, että tämän näköinen kyykky ei ehkä ole kauhean fiksua. Pyöreällä selällä pahimmillaan vielä polvet menee vähän sisäänpäin, tai pikkusen kärjistettynä, mutta pienissä määrin näitä näkee paljon, että kovissa kyykyissä pikkusen polvet ampuu sisälle. Täältä on heikkona tämä sisämme reisi, tai etumaisen reisilihaksen sisäosa mahdollisesti sallii tuon liikkeen. Ja sitten, ei vaan huomioida tätä asentoa, tai takareidat on niin kireellä, että ne vääntää tuon hännän tuonne sisälle ja selän pyöreiksi. Eli siihen peruskyykkyyn ensimmäinen juttu on se, että jos kädet on täällä alhaalla rentona, niin kyykky menee näin. Katse on suoraan eteenpäin, esimerkiksi sormilla kosketetaan lattiaa, jos sinne pääsee näiden sääntöjen puitteissa. Jolle ei pääse, niin sitten se menee näin. Mutta se ei mene näin. Selkä pyöristyy. Eli peruskyykky. Sitten on toinen, kädet rinnalle. Sama juttu. Selkä suorassa, kantapäät lattiassa. Hyvää liikkuvuusharjoitusta ja selän voimaharjoitusta on nostaa niitä kyynärpäitä ylöspäin samalla. Kädet niskan takana on yksi perusvaihtoehto. Eli taas nostetaan kyynärpäitä vähän ylöspäin. Se helpottaa tuon asennon pitämistä suorassa. Sitten, jos halutaan käyttää välinettä keppiä, tai tämä voi olla voimatanko 10 kiloa, tai se olla kuinka iso tanko tahansa telineestä, niin nämä samat säännöt kyykyssä säilyy. On takakyykky, jolloin tanko on tuolla niskassa, niin taas se kyykky ei mene näin, että koitetaan niin kuin mennä suoraan alas, vaan ihan niin kuin istuttaisi penkille. Eli peppu menee taakse, selkäranko pysyy suorassa, ja syvyyttä mennään sen verran, kun selkä ja pohkeet antaa periksi, asento pysyy pystyssä. Sitten etukyykky. Tässä on pari vaihtoehtoa. Tämmöinen helpompi versio on, että tanko tulee tänne olkapäitten päälle ja kädet tulee tähän päälle tukemaan sitä. Pääasia, että se tanko ei ole täällä kaulassa, vaan tästä olkapäistä syntyy tämmöinen hylly, kun nuo kädet nostetaan eteenpäin. Ja sitten täällä samat säännöt. Selkä suorassa, polvet suoraan. Kantapäät pysyy lattiassa. Sitten vähän liikkuvuutta vaativampi versio. Ehkä siihen tarvitaan vähän painoa, että se onnistuu. Eli taas kädet menee eteen ja paino tulee tänne taas olkapäiden päälle. Nyt toi keppi ei mulla tuohon laskeudu, mutta jos tässä olisi pari 30 kiloa painoa, niin se jo tippuisi tuonne olkapäiden päälle. Ja täältä samat säännöt. Erittäin hyvä liikkuvuusliike. Ei saa mennä näin. Jos täällä olisi vähänkin painoa, niin se putoisi sieltä. Tämä etukyykky on hyvä säätelemään sitä asentoa. Eli kertauksena vielä vaan ne tärkeimmät periaatteet. Kantapäät tiukasti lattiassa ja päkiät, ei myöskään mene pelkästään kantapäälle. Polvet ja varpaat samassa linjassa, selkä suorassa ja niin kuin istuttaisiin penkille. Sitten on käsille monia paikkoja, syvyydellä vaihtoehtoja ja mahdollisesti välineitä tai painoja mukaan.